Suomen vesiturva perustettiin vuonna 2014 purkamaan Suomen ikääntyvän rakennuskannan alla risteilevien putkistojen ja viemäreiden tikittävää aikapommia. Putkiremonteista toiminta siirtyi pian viemäreiden sukituksiin, ja sillä tiellä olemme edelleen. Lasse Kurtti Suomen vesiturvalta, morjesta. Viemäreiden sukitus on edullinen ja nopea vaihtoehto perinteiselle putkiremontille. Lähdetään katsomaan, miten se tapahtuu. Sukitusmenetelmä sopii lähes kaikkiin kohteisiin, olipa kyseessä kerrostalo, yritysrakennus tai omakotitalo. Kohteen koolla tai sijainnilla ei ole väliä, sillä toimimme koko Suomen alueella. Hoidamme samalla ammattiylpeydellä niin isot kerrostalourakat kuin pienet yhden putken paikkauksetkin. Sukitusprojekti alkaa aina tarjousvaiheesta. Ennen mahdollista saneerausta käymme paikan päällä kuvaamassa putkiston. Toisinaan käy niin, että kaikki on kunnossa ja remontille ei ole tarvetta. Jos puutteita kuitenkin havaitaan, laadimme asiakkaalle kirjallisen tarjouksen yksilöllisesti kunkin kohteen erityispiirteet huomioiden. Sukituksen hintaan vaikuttavat muun muassa viemäriverkoston koko, putkiston materiaali ja vesipisteiden määrä. Saneerauksen yhteydessä vaihdetaan usein WC-istuimet ja mahdollisesti muita kalusteita, mutta tämä ei ole pakollista. Sukituksen hinta on ainoastaan 1/3 perinteiseen viemäriremonttiin verrattuna. Hyväksytyn tarjouksen myötä laadimme asennusaikataulun yhdessä asiakkaan kanssa. Asiakkaan näkökulmasta saneeraus on vaivaton, sillä sen aikana rakennusta voi käyttää normaalisti. Hanasta saa vettä ja viemärit on poissa käytöstä vain hetken aikaa. Toimitamme jokaiseen kohteeseen kuivakäymälän, jotta rakennuksen käyttömukavuus säilyy koko saneerauksen ajan. Itse urakka alkaa aina rakennuksen huolellisella suojauksella sekä WC- ja kylpyhuonekalusteiden irrottamisella. Ennen sukitusta viemärit vielä puhdistetaan mekaanisesti ja kuvataan, jotta putkiston lähtötila saadaan dokumentoitua tarkasti. Sukituksessa vanhaan putkeen puhalletaan ilmanpaineen avulla epoksilla kyllästetty ja mankeloitu huopasukka, joka kovetuttuaan muodostaa uuden, saumattoman ja ehjän muoviputken vanhan rakenteen sisään. Risteyskohtiin asennetaan vielä haarayhteet. Kun koko putkisto on sukitettu, kiinnitetään hajulukot, asennetaan viemärikalusteet paikoilleen ja suoritetaan vesitesti. Jälkien siivouksen ja jätteiden kierrättämisen jälkeen putkisto kuvataan vielä uudelleen. Näin asiakas näkee, miten alkujaan huonokuntoinen putkisto on sukituksen jälkeen uuden veroinen. Tarkka dokumentointi on paitsi sertifikaatin edellytys, myös hyvän työn tae, mitä seuraamme jatkuvalla laadunvalvonnalla. Viemärisaneerauksissa työt on hoidettava huolellisesti pienintäkin yksityiskohtaa myöten. Meillä Suomen vesiturvalla sekä työtapa että tekijät ovat sertifioituja, mikä takaa, että työmme on todistetusti laadukasta ja asianmukaista. Olemme asiakkaidemme kuvauksen mukaan reippaita, työtä pelkäämättömiä ja joustavia ammattilaisia. Me olemme tekojemme mittaisia työntekijöitä. Suomen vesiturva, sujuvasti sukittamalla.